Langattoman tulostin yhteyden vian määritys. Vian määritä langaton yhteys, jos tietokone ei tunnista HP-tulostinta WiFi yhteydellä tai saat tulostin offline-ilmoituksen yrittäessäsi tulostaa. Huomaa, MacOS ei tue HP Print and Scan doktoria. Mutta vian voidaan suorittaa HP Smart-sovelluksessa valitsemalla diagnosoi ja korjaa. Jos sinulla on Windows-laite, aloita lataamalla HP Print and Scan Doctor. Kun napsautat lataa, näyttöön avautuu ponnahdusikkuna, jossa kysytään, ilmoittaako tulostin olevansa offline. HP Print and Scan Doctorista on kaksi versiota, ongelmasta riippuen. Valitse kyllä, jos tulostin ilmoittaa olevansa offline, jotta voit ladata printer offline-version. Valitse ei, jos tulostin ei ilmoita olevansa offline, jotta voit ladata tavallisen version. Suorita tietokoneen latauskansiosta hppsdr.exe. Kun HP Print and Scan Doctor avautuu, napsauta aloita ja valitse tulostin. Jos tulostimesi ei esiinny avautuvassa luettelossa, Kytke se pois päältä ja taas päälle. Napsauta tuotteeni ei ole luettelossa ja napsauta sitten yritä uudelleen. Jos laitteella on yhteysongelma, noudata HP Print and Scan-doktorin ohjeita. Jos näyttöön tulee kehote ottaa tulostimen päivitykset käyttöön, valitse Kyllä. Jos näyttöön tulee kehotet tehdä tulostimesta oletustulostin, hyväksy valitsemalla kyllä. Kokeile tulostaa. Jos tulostin pysyy offline-tilassa, siirry seuraavaan vaiheeseen. Käynnistä laitteet uudelleen. Sammuta tulostin, odota 10 sekuntia ja kytke sitten tulostimen virtajohto takaisin. Sammuta tietokone tai laite, jolta yrität tulostaa. Irrota langattoman reidittimen virtajohto, odota 10 sekuntia ja kytke se takaisin. Kytke tulostimen virtajohto uudelleen ja kytke sitten tulostimeen virta. Käynnistä tietokone ja yhdistä tulostin langattomaan verkkoon. Jos tulostimessa on kosketusnäytöllinen ohjauspaneeli, siirry langaton tai verkkovalikkoon ja asetukset valikkoon ja kosketa palauta oletusverkkoasetukset tai palauta verkkoasetukset. Vahvista pyydettäessä tulostimen nollaaminen. Kun oletusverkkoasetukset on palautettu, siirry ohjattuun langattoman verkon asennustoimintoon. Kosketa langattoman verkon nimeä, syötä verkon salasana ja kosketa sitten valmis. Jos tulostimessa on vain painikkeita, yhdistä käyttämällä reitittimen VPS-painiketta paikana reitittimen VPS-painike. Paina tulostimessa peruuta painiketta herättääksesi tulostimen lepotilasta. Pidä langaton ja peruuta painiketta painettuina, kunnes virran merkkivalo vilkkuu. Vapauta painikkeet ja odota, kunnes langattoman yhteyden merkkivalo vilkkuu. Paina reitittimessä VPS-painiketta 5 sekuntia, jolloin VPS-yhteysprosessi käynnistyy. Tulosta verkon kokoompanosivu tarkistaaksesi verkon tilan. Tulostimissa, joissa on kosketus tai tekstipohjainen näyttö, tulosta sivu langaton verkkoasetukset tai asetukset valikosta. Tulostimissa, joissa on vain painikkeet, paina samanaikaisesti langaton ja tiedot painikkeita. Tai paina langaton ja aloita kopiointi musta painikkeita samanaikaisesti. Kohdassa yleistiedot, verkon tila on valmis, tarkoittaa, että yhteys on muodostettu. Jos tila on mikään muu, käytä kokoonpanosivun tietoja apuna ongelmanratkaisussa. Jos ongelma ei ratkea, siirry osoitteeseen https kautta support.hp.com kautta us Viiva en kautta help kautta diagnostics saadaksesi lisää vianmääritysvaihtoehtoja. Etsi kielesi napsauttamalla soittolistat välilehteä. Löydä viralliset HP-tukivideot.